15. 4 lähdöstä käyntiin Toto 64 naisten ilta. Nimikko lähtö ryhmä kylmäverisille 2100 metriä. Pois numero 1 sopun haaste 6 TV Paroni. Loppuyrä Toto 60 Fyras Första avdeling. Linjil of Fyr Kalpudika he startvoituu sen 100 metriä. Strukne numero et sopun haaste 6 TV Paroni. Lähtö Toto liikkeelle starttiin omat karun saa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 Koskelan Akseli lähdön pelisuosikki vauhdilla liikkeelle ja havittelemaan kärkipaikkaa ja pääsee sinne 10 Lover laukkaa kiihdytykseen 8 Juntti Jussi kakkossuosikki johtavan rinnalle. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa 3 varjomanni niin seuraa johtavaa 7 Diporex on puikannut kolmanteen sisälle 4 sisällä 11 Kujanpään jyräys toisena toista rataa kolmossuosikki 12 Larvan hurmos sitten hieman rakoa toista rataa 9 Passiton jota kertaa kolmatta 5 B Tuuma ja näiden sisäpuolella sisärata 2 Piispalan Santeri muisto on jäänyt paljon 10 Lover. Takasuoraan mennään ja 4 Koskelan Akseli jatkaa kärkipaikalla sen nimiin avauspuolikassa Toto 64 avauskohteessa 21-0. Hyvä vauhti on pidetty. 1,5 kierrosta on matkaa maaliin. 3 varjomanni seuraa johtavaa. 7 Diporex 3 sisällä. 4 sisällä 11 Kujanpään jyräys. 8 Juntti Jussi toista rataa ensimmäisenä. Sen takana 12 Larvan hurmos. 3 toista rataa 9 Passiton. 4 2 Piispalan Santeri. Ja 5 B-tuuma on kääntänyt 5 sisälle. Ollaan kartumassa etusuoralle runsaat 1200 metriä matkaa maaliin ja 4 Koskelan Akseli on johtanut juoksun jokaista metriä takanaan 3 Varjo Manni, 8 Juntti Jussi on vetänyt toisen radan letkaa takanaan 12 Larvan hurmossa, 7 Tiporex jatkaa sisärataa 3 ja 1000 metriä se mennään aikaan 23,5. 2.6 toinen puolikas, hyvä väliaika kuitenkin tonnille ja lähdetään viimeiselle kierrokselle, 9 Passiton 3 sulkona, 2 Piispalan Santeri 4 sulkona, 11 Kujanpään jyräys sisärataa 4. 5. 5 B Tuuma ja 10 Loverkin on päässyt porukkaan mukaan tulee sisärataa viimeisenä. Tallikaarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja suosikin numero 4 Koskelan Akseli tahtiin mennään. 3 varjomanni seuraa sitä. Tämän rinnalla jatkaa 8 Juntti Jussi. Toisessa ulkona 12 Larvan hurmos, 3 sisällä 7 Diporex, 4 sisällä 11 Kujanpään jyräys ja kärjessä vauhti on hyvää. 4 Koskelan Akseli jatkaa kärkipaikalla, 3 varjomanni aivan sen takana ja 23 on kolmannen puolikkaan väliaika. Eli 1,5 kierrosta noin 2-3 ja viimeiset 500 metriä koittaa. 4 Koskelan Akseli hallitsee kärkipaikalla, 3 varjomanni on sen takana, sillä ei ole vielä kiritilaa, sillä 8 Juntti Jussi kestää toisella sen takaa kirin, 3. 12 Larvan hurmos, laukko numero 9 Passiton. 3,5 metriä matkaa maaliin, 4 Koskelan Akseli vain lisää kärjessä vauhtia, sillä on muutaman metrin etumatka numero on 3 varjomanni, 7 Diporex sisärataa 3. Rinnallaan 8 Juntti Jussi, jota yrittää osittaa 12 Larvan hurmos, mutta sillä vauhti on kovaa. 4 Koskelan Akseli karkaa, jota 10 metrillä selkeästi ja on ylivoimainen tähän Toto 64 avauskohteeseen. Siitä on jäänyt vajat 20 metriä 3 varjomanni, joka on kakkosena laukalla 7 Diporex, näin 8 Juntti Jussi tsemppaa. Kolmanneksi ykkösen on 4 Koskelan Akseli. Viimeiset 500 metriä lähdössä 4 aikaan 20,0, siis femurameter 0,0. Ja nyt on 5. lähdön esittelyyn aikaa 10 minuuttia defileringum 10 minuuttia. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Koskelan Akseli Tapu ja Perttunen kilometriaika 22.6.
22,6 oli voittotulos ja sitten tyylipisteitä vielä aika paljon päälle. Mites Tapio Perttonen kuvailisit tätä ohjastuskokemusta? No joo, minä tällä ennen käynyt, mutta kyllä tämä jotenkin tämä oli nyt vielä niin kuin terveempi tämä hevonen, että mä kyllä arvelin etukäteen, että rataolosuhteet on loistavat tälle, kun tämä varmasti tykkää napakammasta radasta. Mutta se tapa, millä se niin kuin voitti ja tuo viimeiseen 500 tuli ja tuossa pikkusen niin kuin painoi, että painoiko liiankin kanssa päälle, että JP sanoikin mulle, että älä kovin piä sitä, että jos se tuntuu, että se on meno päällä, niin antaa mennä. Ja siinä se olikin varmaan viisas, mutta kun se tuntui, että menee vähän liiankin kovaa, että tuli vähän piettyäkin, mutta että lopussakaan ei tarvinnut korviakaan aukassa. Ja tukemalla tulin tuon maalisuorankin vielä, että kyllähän varmaan oli melkein kaikki pelissä, mutta se tapa, miten se tuli, niin se oli kyllä hienoa tänään. Sinäkin kokenut, menestynyt Suomen hevosmies, niin mitä osaat kertoa tarkemmin ja kenties ennustaa vähän tulevaisuuttakin Koskela-Akselille näin ikään kuin ulkopuolisen silmi? No kyllä tämä on tänä vuonna hyvin aloittanut, että tämähän on voittanut täällä, hienoja voittajaa tehnyt ja nyt etukäteenkin jo kyllä osattiin odottaakin, että aika sopiva lähtö. Tämä on just tosi kovia lähtöjä ja varmasti talviolosuhteet ei ole niin hyvä kesäolosuhteet tällekään, että kyllä nyt näyttää tosi hyvältä. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Voittajasittelyyn saapuu neljännen lähdön Toto 64-pelin avauskohteen naisten ilta. Nimikko lähdön suverenin tapaajohto paikalta vienyt numero 4 Koskelan Akseli. Sen on kasvattanut Tapio Keskitalo, Arja Korpiniemi ja Eero Matikainen Pyhännältä omistaa. Jukka-Pekka Kauhanen vastaa valmennuksesta ja Tapio Perttonen ohjasti Toto 64-pelin avauskohteessa voiton kauden kotimaisella kärkiajalla kylmäverisille 22-6. Oikein lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa naisten iltaan osallistuvia naisia. Tässä vielä Koskelan Akseli kunniakierroksella kerroista Tapio Perttusen. Tosiaan 22-6 voitto tulos, se on kauden kotimainen kärkiaika kylmän verisillä. Ja se tulee vielä kaikki täydellä matkalla täydellisen keulasoolun päätteeksi. Vielä kerran lämpimät onnittelut. Tuloerehtyslähdössä 4 kuuluu 4 Koskelan Akseli, 3 Varja Manni, 8 Juntti Jussi, Fyra Tre Otta, Onyx Fedeli Monlop Fyra. Esittely 5 minuuttia ja defilering on 5 minuuttia. Toto tulokset lähdöstä 4. Voitteli 4 Koskelan Akseli Tapio Perttunen kerroin 2.33. Siellä kertoimet 1.29, 1.97 ja 1.41.